Hyvät katsojat, sarjassamme Pitkän iän salaisuus haastattelemme nyt paikkakunnan vanhinta miestä. No niin, se meikka. Mikä se onkaan teidän pitkän ikänne salaisuus? No niin, sitähän nyt on hyvinkin paljon puhuttu siitä asiasta, että mikä se on tämmönen pitkän iän salaisuus. Että sitähän on niin nämä tietemiespiiritkin ovat hyvin paljon asiaa pohtineet, että sitä on tehty lukuisia siis erilaisia niin kuin johtopäätöksiäkin tästä asiasta. Mutta minä henkilökohtaisesti, joka olet tätä niin kuin itse tästä vierestä hyvinkin lähetin joutunut seurailemaan ymmärrettävistä syistä, niin minä sanoisin henkilökohtaisena mielipiteenä, että pitkän iän salaisuus on lähinnä se, että on vaan tullut elettyä niin helvetin vaan